Moi, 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 moikka kaikille! Mitäpä mestareille kuuluu? Joo, tulin kuulkaas toivottelemaan teille kaikille erittäin mukavaa viikonloppua ensinnäkin. Vappua. Vaikkakin vappu on taas ilmeisesti kiinni perinteinen räntävappu, kolea räntävappu. Mutta ei kannata sen häiritä eikä masentaa, koska ainahan voi myöskin sisätiloissa viettää vappua. Esimerkiksi tällaisia. Herkkuja. Ottelemassa. Voihan sitten samalla vähän naukkailla ilovietekin, jos ikä riittää. Näin. Hei, erittäin upeaa. Mukavaa vappua kaikille. Tässä nyt on tämmöinen pieni kaikuu. Eikö sitä vappuna vähän pidä höpsötellä? No niin, mutta haluatteko te nähdä pienen pätkän? Kerkesin kännykällä kuvailla. Mikä on paras peli? Mikä? Reaktoons. Femma kautta femma. Absoluut. Pelistä paras.